Meiltä kysyttiin, miksi mun pelaamisesta valitetaan, vaikka en liikaa omasta mielestä pelaakaan. Mikä on liikaa ja mikä on liian vähän? Moni alkoholisti on sitä mieltä, että ei käytä liikaa alkoholia, vaikka ympärillä olevat ihmiset sen kyllä hyvin helposti huomaa. Jos sulle valitetaan, että sä pelaat liikaa, niin kannattaa hetkeksi pysähtyä ja miettiä, voisiko siinä ehkä olla jotain perää, vaikka itsestä ei tunnukaan, että pelaisi liikaa. Toisen henkilön pelaamisesta voi keksiä aika paljonkin valittamisen aiheita. Aika lailla semmoiset perusvalittamisen syyt on terveyshaitat, koulun kärsiminen ja esimerkiksi kotiaskareiden laiminlyönti, jos se koneen edessä kykkiminen paisuu ihan liiallisuuksiin. Usein valittamiseen liittyy jonkinlainen huoli sen toisen hyvinvoinnista. Ajatellaan ihan kerta kaikkiaan sen toisen parasta. Välillä kyseessä saattaa olla ihan pelkkä ärsytys. Se pelaaminen yksinkertaisesti ärsyttää ja sen takia siitä valitetaan. Oli miten oli, on hyvä välillä pysähtyä miettimään, onko tästä mun pelaamisesta jotain haittaa, minulle tai jollekin muulle. Jokaisessa perheessä on omat rajansa sille, kuinka paljon saa pelata. Jossain perheessä saa pelata melkein koko ajan ja jossain ei juuri ollenkaan. Jossain perheessä valitetaan koko ajan ja jossain perheessä ei valiteta ollenkaan. Yleensä omat vanhemmat kyllä tuntee lapsensa ja osaa asettaa ne rajat sopivaksi juuri siihen perheeseen. Toisinaan syy voi olla myös valittajan henkilökohtainen ja se, ettei ymmärrä pelaamisen päälle. Ei yksinkertaisesti tajua, että minkä takia joku halusi kykkiä siellä tietokoneen edessä monta tuntia yhtään putkeen. Yleisesti voidaan sanoa, että jos nukkuu hyvin ja riittävästi, syö hyvin, hoitaa kouluhommansa ja muut velvoitteensa ja liikkuu ja ulkoilee riittävästi, niin siitä pelaamista ei juuri kannata huolehtia. Jos siis sulle valitetaan pelaamisesta, niin kannattaa katsella, että onko nämä asiat kunnossa. Ja jos ei ole, niin ehkä siinä valittamisessa on jotain perää. Ehkä olisi hyvä ottaa puheeksi tämän valittavan osapuolen kanssa ja niin sanotusti nostaa kissa pöydälle ja käydä läpi, mikä siinä ärsyttää ja miksi siitä tulee valituksia. Kun asuu yhdessä muiden kanssa, niin on kyettävä tekemään välillä jonkinlaisia kompromisseja, jotta kaikilla olisi mahdollisimman hyvä olla siellä samassa huushollissa. Toivottavasti löydätte tähän jonkun sopivan ratkaisun. Mun mielestä kannattaa aina pysähtyä hetkeksi miettimään, että voisiko siinä valituksessa olla jotain perää, jos sulle jostain valitetaan. Voi olla, että se on täysin aiheeton, mutta voi olla, että se ulkopuolinen näkee jotain sellaista, mitä sä et itse näe. Aikoinaan mun omasta pelaamisesta valitettiin sen takia, koska mun tietokone hurisi niin paljon, eikä mun tyttöystävä pystynyt nukkua samassa asunnossa. Melkoinen hurina. Loppujen lopuksi mä sain sitten ostaa itselleni uuden, paremman, ei-hurisevan tietokoneen ja hän sai nukuttua ja mä sain pelattua öisin. Kaikki oli happy. Mun mielestä on tärkeää, että pelaaminen on mukavaa ja hauskaa puuhaa ihan jokaiselle. Esimerkiksi mun liikapelaaminen saattaa olla ihan eri asia kuin vaikka vaan mun vanhempien tai kumppanin mielestä liikapelaaminen. Voikin olla, että siinä, että kaikki on tyytyväisiä, niin se vaatii vähän kompromisseja ihan jokaiselta osapuolelta. Mun mielestä tiedät itse parhaiten, jos sä pelaat paljon, koska sähän sä siinä pelailet ja tiedät, että tismalleenkaan on siihen mennyt aikaa, mutta välillä houkutus on liian suuri. Vähän vielä yhden ruudun loppuun asti, jolloin se on ihan fiksua joskus kuunnella myös niitä porukoitakin. Eli ei ota sitä valittamista valittamisena, vaan ottaa se enemmän huolenpitona. Se on vähän kuin herätyskello, joka muistuttaa aamuisin, että nyt on aika nousta. Minkälainen maailma olisikaan, jos ei olisi ollenkaan herätyskello ja jengi vaan nukkuisi. Olipa hyvä esimerkki. Siihen nyt tuskin voi kuolla, jos joku valittaa pelaamisen määrästä, eikä siihen pelaamiseen itsessäänkään, jos nyt ei vuorokausia pelaa putkeen. Toki terveyshaittoja voi tulla ja verenpaine voi nousta, jos liikaa valittaa. Mä eri mieltä, voi kuolla. Ehdottomasti sä oot Final Bossin luona ja armoton rämpläys alkaa ja juuri kun oot niputtamassa sitä, oveen kuuluu pam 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 pam, nyt se peli pois. Ja sit sun keskittymä herpaantuu sekunniksi ja sit kun sä käännyt takaisin peliin, niin sä oot kuollut. Sitten se bossi tekee sinne teabageja sun ruumiin päälle. Todellisuudessa ei voi siis kuolla. Peleissä voi kuolla. Se teet tän kiusalliseksi, kun sä et sano mitään. Tilaa kanava. Mikä on auta? Kommentoit tonne alas. Minkälaiseen loppubossiin sä oot kuollut sun elämässä aikana. Joo. Ja kysy meiltä kysymyksiä osoitteessa www.puolentoot.fi kautta kysy. Kyllä, ja sanoin jo, että tilaa kanava, mutta tilaa se uudestaan. Joo. Kaksi kertaa. Molemmilta tileiltäsi. Nyt mä lopetan tämän puhumisen. Mä poistun, vaikka... Mikä jää siitä, että kierro maailma.